No niin, eli seuraavana meillä on sitten tämän meidän aihion sahaaminen. Ja muistetaan aina, kun sahataan, niin laitetaan tuonne tuommoiset suojapalikat tonne puupalikan ja noitten puristimien väliin, että me ei vahingoiteta sitä puun höylättyä pintaa. Sitten turvallisuuden takaamiseksi ja muutenkin, että tuo puupalikka pysyy paremmin paikallaan, niin haetaan tuohon mukaan tommonen pintapuristin, mikä estää sitten paremmin sen kappaleen liikkumisen. Sen jälkeen tätä sahaustyötä me lähdetään suorittamaan tämmöisellä isolla tai pienellä Japanin sahalla. Minulla on tässä tämmöinen iso Japanin saha käytössä ja sitten otan tuommoisen puupalikan tähän avuksi, että saan nuo ensimmäiset sahaukset suoraan tuota linjaa vasten. Tämä on hyvä tapa opetella semmoinen suora aloitus siihen. Toisen tavan näette nytten, eli toinen mahdollisuus on tuota peukkua vasten ne ensimmäiset sahausliikkeet siinä aloitteen. Niin kuin näette videosta, niin tuo iso saha oli vähän huono, että se vähän venkslas ja hötky tuossa sahatessa, mutta kyllä silläkin maaliin päästiin. No toinen mahdollisuus sahata kappaleita on tämmöisen sahauslaitteen avulla, eli se kiinnitetään tuohon meidän höyläpenkkiin, ja nyt kun me halutaan suora 90 asteen kulma, niin pistetään se saha sitten 90 asteen kulmaan, niin kuin kuvassa näkyy. Sitten kiinnitetään kappale puristimella siihen, ja nyt näette, että jätetään se viiva sitten sahan paremmalle puolelle. Ja muistetaan käyttää suojalaseja aina jokaisessa työvaiheessa. Ja tässä sama kuin tuossa perussahassa, että lähdetään tekemään sitä sahausliikettä ja tässä kannattaa olla todella kärsivällinen, että se sahaus vie kyllä aikaa, että kyllä se pikkuhiljaa siihen puuhun puree, mutta tulee olla kärsivällinen, että mikään ei tapahdu hetkessä puukäsitöissä. No sieltä me saatiin tuo meidän ylimääräinen palikka pois ja meillä on nyt tässä valmis hyvä aihio sitten mihin lähteä työstämään.